Tervetuloa Deep Feminine podcastiin. Mun nimi on Saara Adolfsen ja tämä on somaattinen, kehollinen, syväsukellusmatka naiseuden ytimeen. Podcast sisältää tosielämän tarinoita, mytologista viisautta, tiedettä ja mystiikkaa sekä huikeiden kanssasisarten haastatteluja, naisena olon ja elämän ihmettelyä. Ota hyvä asento tai ainakin hengitä syvään mun kanssa hetki. Tervetuloa mun matkaan. Ihana. Adi Shakti, Adi Shakti. Sarasvati, Sarasvati. Ritambhavati, Pritambhavati. Kundalini Mata Shakti, Mata Shakti, Namo Namo. Adi Shakti, Adi Shakti. Sarasvati, Sarasvati. Hei ja tervetuloa The Deep Feminine podcastiin. Mun nimi on Saara Adolfsen ja mulla on tänään täällä vieraana ihana Meri Mort. Hei Meri. Moi, ihanaa olla täällä. Terveisiä Vallilasta mun työhuoneelta. Siellä vähän mä näin katukuvaa Helsingin viboja. Täällä taas no täällä mulla ei näy, mutta siis Balilta täällä tehdään tätä podia tänään. Ihanaa. Mulla on Bali-viboja sen verran, että mä laitan kookosvettä. Kävin ostamassa kaupasta, kun mulle tulee aina ensimmäisenä mieleen Balin reissulta ja Aasian reissulta se, että oli sitä freesiä kookosvettä, mutta onneksi nykyään saa Suomestakin tosi hyvää. No niinpä. Kiitos sen brändin, mikä vilasi siinä. Joo, ja paljon niin kuin hienoja, tai siis heti niin kuin ytimeen silleen, että ajat on muuttunut tosi paljon, että mäkin olen ollut silloin niin kuin nuorena pyörinyt paljon tuolla Aasiassa ja muuta, niin kuinka paljon niin kuin tämä globalisaatio on tuonut mahdollisuuksia ja haasteita meille, mutta on saatavilla kaikkea hienoja asioita kyllä täälläkin. Niinpä. Jes, hei joo. Mä lähdin miettimään, että mistä kohtaa aloittaa, yksi, mutta että mistä mä tunnen sut tai tiedän sut. Ja mehän ei olla ihan hirveän kauaa vielä niin kuin näin tunnettu toisiamme, eiks vaan? Mm-hmm. Mutta mä oon kyllä seurannut toki sitten sua, sähän oot ollut somessa varmaan, en tiedä kuinka monta vuotta, sä voit kohta kertoakin sitten lisää, mutta oon seurannut sua pitempään ja mulla on yksi sun edellinen kirja mulla on hyllyssä, ei ottaisin täällä mukana, mutta Suomessa. Mm-hmm. Ja mä muistan, että mä oon nähnyt sut, itse asiassa mä oon kohdannut sut joogafestareilla. Niin kuin tästä on nyt kyllä jokunen vuosi sitten takaperin, että se oli niin kuin se ensimmäinen, niin kuin, että me kohdattiin, että varmasti ei tarvitse muistaa mua sieltä, mutta tänä vuonna otin suhun yhteyttä sitten ensimmäisen kerran suoraan, kyselin, että haluaisitko tehdä yhteistyötä mun Bohemian Goddess-brändin kanssa ja tehtiin yksi valokuvaussetti tuolla Suomen linnassa ja nyt Myrskyisessä. No kyllä, todella. Kesä, mutta oli kyllä kylmää ja märkää, mutta sellaista se kai on siellä meillä Suomessa. Mutta joo, niin näin ihan tämmöisenä alustusintrona, mutta ne hetket, kun ollaan kohdattu, niin on ollut sun kanssa semmosia raikkaita. Jotenkin niin kuin sun, mä tykkään sun, niin kuin, sun energiasta. Tykkään olla sun lähettyvillä sun energioissa, sanotaanko näin. Kiitos samoin. Joo, siis ne joogafestarit on kyllä ihana sellainen tapahtuma, jossa joka vuosi voi kohdata kaikkia alan toimijoita ja kollegoita ja oppilaita
ja sitten just katsoa, mitä kaikkea ihanaa siskot ja veljet on luonut tähän maailmaan, niin kuin säkin oot luonut, ja mäkin tänään juhlistin tätä laittamalla nämä mun juhlakorvikset, niin kuin sä hyvin sanoit mulle, että Meri, käytä niitä enemmän, kun mä oon vähän semmoinen, että nämä on niin kuin nämä mun juhlajutut, että mä en raaskin näitä käyttää koko ajan, mutta mun pitää nyt alkaa tekemään jälleen tälleen 4-vuotiaan lapsen äitinä muistaa, että ai niin, että tämä goddess-asia näiden kaikkien toppavaatteiden alla voi olla jotain tällaista näin, niin sitten mä ajattelen, että sä oot just yksi niistä ihmisistä, joka ihanasti siitä muistuttaa. Ihanaa, kiitos. Kiitos siitä. Ja mulla on aina sun luomuksista tosi kaunis olo, niin se on tosi tärkeää. Kyllä, joo. Se on ihanaa, että sanotit tuota, koska se on nimenomaan ton mun brändin niin kuin se yksi semmoinen ydin tai ytimessä on niin kuin se, että jokainen voisi tuntea itsensä kauniiksi ja jotenkin niin kuin, ja myös voimaantua niin kuin noitten vaikka korujen kautta, koska ne on tosi näkyvät, niin se on niin kuin sitä näkyväksi tulemista. Ja mä ajattelen, että siinä on samaa, kun mä oon kirjoittanut kirjoja ja just tehnyt näitä erilaisia tuotteita, niin siinä on myös kyse. Mä oon ehkä vähän niin kuin allerginen sanalle voimaannuttaminen ja voimauttaminen, koska ne on tietyllä tavalla niin kuin kulunut. Mutta siitähän siinä on kysymys, että ihmiset jotenkin löytäisi sitä syvempää kosketusta itsensä ja sitä kautta lähtisi rohkeammin ilmentämään itseään ulospäin. Ja vähän niin kuin sama asia kuitenkin. Aivan, kyllä. Joo. Ja siis tämän takia just halusin sut mukaan tähän mun podcastiin tai pyysin sua tähän vieraaksi, koska tässä podissahan nimenomaan on kyse siis naiseudesta, naiseuden ytimestä ja kaikesta siitä moniulottuvuudesta, mitä niin kuin naiseus on. Ja mä haluan pyytää tähän just niin kuin naisia vieraaksi, jotka tekee naisten kanssa työtä. Ja kaikillahan on se oma kulma siihen, ja mä halusin just tänään nyt jotenkin syventyä lisää siihen, niin kuin, että millä tavalla sä tuot sun lahjan ja sun sen niin kuin, tavan, millä tavoin sä en nyt halunnut sitä voimaantumissanaa tässä, mutta sä voit kertoa mulle sitten, että mitä sanoja sä käytät ja mikä on se, niin kuin se sun, miten sä puet tämän niin kuin sanoiksi, niin haluan kuulla siitä ehdottomasti lisää. Joo, mä ehkä käytän nykyään sellaista sanaa kuin niin kuin itseohjautuvuuden voimistaminen, joka tulee ehkä enemmän tuolta somaattisen joogan puolelta. Eli annetaan erilaisia työkaluja ihmisille, yhdessä tutkiskellaan niitä ja sitten lopulta ihminen voi kokea, niin kuin, että hei, mussa on se voima sisällä ja mä tiedän, mitä mä tahdon, mä tiedän, mikä mulla on hyväksi. Eli semmoisia niin kuin itsensä tunnistamistekniikoita lisäten, että ne ei ole sellaisia niin kuin, ne ei välttämättä ole aina kauniitakaan asioita, vaan ne on ehkä jotain semmoisia haavojakin, mitä itsessä voi sitten kohdata ja huomata, että hei, mulla on oikeasti vahvuutta ja voimaa kohdata näitä asioita itsessäni. Ja sitä kautta tapahtuu sitten toivottavasti jotain positiivisia muutoksia, mutta se ei aina välttämättä mene sen helpoimman kautta. Ja mitä tuli mieleen tuosta naisten kanssa työskentelystä, niin mä en ole sinänsä niin kuin valinnut missään vaiheessa, että nyt mä alan niin kuin per se työskentelemään naisten kanssa, vaan asiat on ehkä mennyt niin kuin vaan silleen, että nuoruuden mä oon viettänyt tosi paljon myös niin kuin noiden miespuolisten, miesoletettujen kanssa. Että mun nuoruus oli tuolla Itä-Suomessa tällaisissa aika niin kuin voimakkaasti metalli-gootti-meiningeissä ja sitten sieltä muutin opiskeluaikoina Turkuun, jossa se vaan voimistui. Mutta sitten ehkä joogan kautta, että mä löysin sitten joogan silloin joskus vähän alle parikymppisenä ja se oli semmoinen tosi voimakas niin kuin vetäisy niskavilloista, että jooga todella niin kuin otti mut ja se repäsi mut pois sieltä. Ja kun ihmiset aina sanoo silleen, että niin kuin yoga saved my life, niin mä kyllä koen, että mulle se on niin kuin todella niin kuin ollut yksi semmoinen niin kuin kantava kulmakivi elämässä, semmoinen niin kuin pohja, mitä vasten voi levätä. Että mä oon niin kuin selvästikin jollain nepsykirjolla
minkä mä oon onnistunut myös kääntämään voitokseni, että mä haluan niin kuin myös puhua siitä niin kuin kirjolla olemisesta positiivisena voimavarana. Mutta ehkä silleen, että oli sellaisia niin kuin toksisia tapoja, niin kuin, että bailasi tosi paljon silloin nuorena ja aika pitkällekin vielä aikuisuuteen, kun ei ollut just niin kuin lapsia nuorena tai muuta, niin sitten oli semmoinen extended juhlimiskausi ja muu. Ja sitten se oli kuitenkin aika sellaista haastavaa mielelle olla semmoisia niin kuin isoja korkeuksia ja sitten niitä suuria niin kuin syvyyksien hetkiä, mitkä oli myös siis tietenkin tosi opettavaisia, mutta sitten kun tuli se jooga, niin sitten oli, että no hei, en mä nyt pysty jäämään tänne, että mulla alkaa aamulla treenit. Et se on niin kuin ollut mulle tosi niin kuin sellainen niin kuin pohja siihen kaikkeen, joka luo aina sen tasapainon uudelleen. Ihana kuulla. Kiitos kun jaoit. Mä en tiedä nyt, mä olisin halunnutkin kysyä, niin kuin, että mistä toi tuli toi niin kuin metallimaailma ikään kuin, mutta että se tuli tosiaan jo ihan sun nuoruudesta saakka. Joo, mä oon ollut siis tämmöinen niin kuin goottinuori ja rakastanut kaikkia tätä elämän myytillisiä yöpuolia, niin kuin ihan tosi, en edes muista mistä asti, ja mä vähän aika sitten pengoin jotain, tiedätkö näitä ikuisuuslaatikoita, mitkä kulkee mukana paikasta toiseen. Sulla varmaan niitä vähän vähemmän jo nykyään. No ne ei kulkeudu tänne saakka, tai ei ole kulkeutunut, mutta tiedän noi laatikot. Joo, niin sieltä löytyy 8-luokan tämmöinen, mikä tämä on, essee, noituus. Mä olin tehnyt siihen hienot mustat kannet ja hopealla kynällä kauniisti kirjoittanut. Se oli vähän semmoinen Book of Shadows-tyyppinen itse asiassa, kun mä myöhemmin miettinyt, niin se oli vähän niin kuin mun ensimmäisiä Book of Shadows, niin äidinkielen tunnille tehnyt niin kuin silloin 14-vuotiaana. Cool. Kuitenkin aikaa ennen somea ja kaikkea tätä, että se on ollut mulla siellä niin kuin tosi kantavana voimavarana se yhteys sinne johonkin feminiiniin, varjoisaan puoleen niin kuin nuoresta saakka. Interesting, mielenkiintoista. Joo, mahtavaa. Se on niin mielenkiintoista, miten me unohdetaan nämä asiat. Niin. Joo, siis mä itse asiassa, siis tuli mieleen yksi muisto kanssa, miten jotenkin niin kuin, mä hyppäsin jollekin 5-6-luokan niin kuin historian tunnille, missä me luettiin jostain rooma- ja kreikkalaisista niin kuin jumalista ja jumalattarista. Sitten mä ekan kerran olin silleen, että mitä tämä on? Ja sitten mä olin ihan nenä kiinni, kun muuten siis historia ei välttämättä ollut se mun favorite. Mutta siis joo, että sitten oli ns. Semmoinen joku niin kuin muistikuva, tiedätkö, jostain. Nyt kun mä oon katsonut taaksepäin, niin siellä se on se jokin, joka muistaa. Ja kuinka paljon ne klassiset taideteokset, mitä koulussa on käyty ja mitä on ehkä nähty kirjoista ja televisiosta ja kaikki nämä hienot Ylen niin kuin taidehistoria-ohjelmat, mitä lapsena kuitenkin sille jatkuvasti tuli seurattua jollain tavalla, niin just kaikki nämä Afroditten syntymät Simpukasta, että ne on just niitä arkkityyppisiä kuvastoja, mitkä on jäänyt sinne meidän alitajuntaan, ja sitten ne ehkä lähtee tälle aikuisiassa ilmentämään itseään jollain tavalla. Ehkä jollain tavalla. Se on tosi kiinnostavaa. Aivan ihanaa. Siis niin mielenkiintoista, joo, ja huikeeta, joo. Et me ollaan kyllä kuitenkin meidän niin kuin kulttuurin tällainen niin kuin intertekstuaalinen tuotos, eli me napataan eri paikoista, ja sitä mä oon ehkä just lähtenyt tekemään, että kun mä oon alkanut kirjoittaa kirjojakin, niin siellä on aina ollut mukana se taide niin kuin tosi vahvana, koska mulla on kuitenkin taidekasvattaja-opinnot, ja sitten musiikki on aina kulkenut kaikessa mukana, ja sitten mä niin kuin on sieltä kutonut hiljalleen oman näköistäni verkkoa, ja sitten siitä on tuonut asioita, mitä on voinut tarjota muille ihmisille. Joo, itse asiassa halusin kysyä siitä niin kuin taiteesta, taiteen niin kuin osallisuudesta tässä sun niin kuin kontekstissa, ja koska siitä olinkin tietoinen, että sulla on sellaisia opintoja myös taustalla, ja miten se niin kuin näkyy sitten sun työssä se puoli. Joo, siis taide on ollut semmoinen, niin kuin, mä oon mennyt 6-vuotiaana jo lasten taidekouluun, jossa mä olin itse asiassa 11 vuotta putkeen, ja siellä tehtiin niin kuin kaikki mahdolliset tekniikat. Ehkä niin kuin suuri rakkaus oli silloin ihan lapsena keramiikka, että mä rakastan semmoista niin kuin 3D, työnnetään kädet saveen.
Ah. Ja aina, niin kuin jos pidään jotain naisten retriittejä nykyään, niin mulla on aina jotain pientä taidetyöskentelyä siellä mukana, koska mä koen, että se on semmoinen niin kuin mun vahvuus ja mä näen, miten se on kiinnostavaa purkaa ehkä niitä ihmisten ns-kuvistraumojakin tai jotain semmoista kyvyttömyyden tunnetta ja sitten löytääkin se niin kuin ilo siitä tekemisestä, niin se on ollut myös niin kuin voimauttavaa ja niin kuin just sitä vahvistaa sitä toimijuutta ja löytää niitä uusia resursseja sisältä. Mutta joo, ja sitten siis se taide on niinku kulkenut vahvasti mukana, että mä olin taidekouluissa ja sitten päädyin lopulta taideteolliseen korkeakouluun ja sieltä mä koen, että mä löysin niinku ensimmäisen, niinku on ollut tämä metalliheimo ja on ollut tämä joogaheimo ja sitten siellä oli semmoinen niinku ensimmäinen semmoinen opiskeluheimo, jossa myös tämä arvomaailma ja tämä niinku aktivismin henki kyllä niinku tosi vahvasti kyti siellä meidän taidekasvattajuudessa. Että me oltiin oikein semmoinen aktivistiporukka ja noustiin barrikaadelle ja tehtiin banderolleja ja jollain tavalla myös se aktivismi ja taiteet on myös niin kuin nivoutunut mulle yhteen. Mutta kyllä niin multa aina kysytään sitä, että no millä sä niin kuin Meri elät? Musta se on myös tosi kiinnostavaa. Niin mä sanon, että se on ollut niin kuin 50-50 on ollut tähän asti aina, niin kuin, että mä kuvitan ja teen kuvaa ja sitten 50 on ollut sitä joogaa ja muuta opettamista ja ohjausta. Ja nykyään sitten toi kirjoittaminen on niin kuin pandemiankin vuoksi, niin lohkas sieltä semmoisen niin kuin isomman osan tuosta ohjaajuudesta, johon en ole sitten siihen ohjaajuuteen niin paljon enää palannutkaan. Toi kirjojen kirjoittaminen on nyt vienyt vähän mukanaan niin hullua kuin se onkin se kirjoittaminen, mutta niin kuin todella, mä en voi ikinä ajatella mitään, että mulla ei synny tekstiä ilman kuvaa, eikä kuvaa ilman tekstiä. Se kuva on niin kuin kaikessa. Et mä näen kaiken tosi vahvasti niin kuin kuvina ja haen niitä kuvia ja alitajunnan kuvia. Et ilman niin kuin sitä visuaalisuutta niin musta tuntuu, että musta puuttuu niin kuin 90%. Miten sulla on, kun sä luot, niin näetkö sä niin kuin kuvina asioita? Mä oon itse asiassa tosi visuaalinen, joo, kyllä. Se on niin kuin, mä niin kuin, myös niin kuin muisto ja muistikuvia niin kuin on silleen, niin kuin, että se on se niin kuin kuva ikään kuin, mikä tulee, tai myöskin silleen etiäisinä. Että jos on, ne on sellaisia, miten mä koen ehkä niin kuin ollut mun niin kuin jotenkin, että mulla ei se ehkä ole koko ajan niin kuin kytkeytynyt päälle, tämä tietynlainen taajuus, mutta sitten se aina välillä on, että mä huomaan, että nyt tässä niin kun, tää taajuus on taas tässä. Tämä voi olla varmaan semmoinen harjoittelujuttukin. Siellä on ehkä jotain tähän sanottavaa, mutta on ollut sille, että mä pystyn, ei niin kuin kovin kauas niin kuin tulevaisuuteen, mutta että sanotaanko niin kuin, että seuraavan 10 minuutin aikana, että mä niin kuin saatan nähdä, että nyt tämä tapahtuu seuraavaksi. Joo. Tämä etiäinenhän on siis asia, mikä on ollut yksi meidän niin kuin suomalaisessa kansanperinteessäkin jo niin kuin hyvin vahvasti mukana. Että on niin kuin, tiedetään ihmisiä, keillä on ollut tälleen vahvasti niin kuin tulevaisuudesta kuvia, kutsuttakoon sitä nyt sitten henkien kanssa työskentelyksi tai alisiin menoksi tai niin kuin monenlaisia erilaisia tekniikoita ja monia erilaisia niin kuin termejä myös tälle työskentelylle, mutta kai se on etiäiseksi nykyään niin kuin vakiintunut. Ja mun piti kysyä sulta, koska tämä on semmoinen, mikä mua aina kiinnostaa, että milloin sä koet, että sä niin kuin virittäydyt sille taajuudelle? Onko se niin kuin tietoinen virittäytyminen vai onko siellä joku flow-tila, jossa tämä tapahtuu, tämä taajuus? Koska tämä on mun mielestä se magian taajuus. Että kun mä aikaisemmin viittasin siihen noituuteen, niin mä koen, että se on se tietynlaisen alkemistisen magian taajuus. On se jotenkin, mutta milloin sä koet, että se tapahtuu sulla, koska se on tosi yksilöllistä? Joo, no kiitos kun kysyit. Just sen takia mä sanoin, että ehkä se on semmoinen harjoittelukysymys, koska mä en niin kuin tiedosta sitä tarkasti, että mitä niin kuin ikään kuin tapahtuu. Et mä tiedän niin kuin sen tunnetilan silloin, mutta et se, että niin kuin ikään kuin minä itse asettuisin siihen tilaan nyt, niin siinä on ikään kuin sellainen gäppi vielä niiden sen välillä, että miten niin kuin ikään kuin tietoisesti asettuu siihen tilaan.
Ja sen takia mä sanoin, että ehkä niin kun se on harjoittelukysymys, tai voisin kuvitella, että ennen vanhaan oli se joku vanha viisas niin kun isoäitityyppinen tai kylän viisas nainen, jonka kanssa sitten istuttiin ja hän jotenkin niin kun, jakoi sit sen oman niin kun viisauden ja jonka kanssa ikään kuin oppi sit näitä asioita. Voit kertoa tästä sun versio, mutta tämä oli vaan mun ajatus, että tämä voisi olla näin. Joo, ja siis musta on tosi kiinnostavaa, koska tässä ei ole olemassa mitään niin kuin yhtä totuutta, koska mulla on kaikki niin kuin tosi erilaisia meidän tietoisuuden rakenteelta ja niin kuin toimimisen malleilta. Mä koen, että mulle yksi on ollut sellainen niin kuin jonkunlainen vakiintunut rituaalityöskentely, sitten jooga nidrat, eli tällaiset pidemmät mielikuvaharjoitteet, ja myös se, että sä teet sen ilman mitään tekstiä, mikä tulee ulkokautta, vaan niin kuin kehollisuuden kautta lähestyt sitä tilaa, niin se voi olla yksi semmoinen mahdollistaja. Mutta siis, kun puhuit näistä vanhoista viisaista naisista, niin musta on muuten ihana sana tämä vanha. Et mä haluan muuten reclaimaa takaisin tämän vanha-sanan. Et nykyään yritän sanoa sille, että iäkäs, joka sitten ehkä enemmän viittaisi siihen, että ehkä siinä on vielä enemmän jotain aktiivisuutta tai jotain semmoista. Mutta musta niin kuin vanhuus ja vanha on niin kuin, ne on arvokkaita, hienoja sanoja. Et mä heti koen semmoisen niin kuin arvostuksen energian nousevan. Mutta siis siihen asiaan. Joo. Mä oon kova tyttö hyppelemään näissä asioissa. Niin, hyvin perässä. Hyvä, kaikki loikkii perässä sitten. Niin, oliks hän joku vanhempi joogaopettaja, nyt kertoisin, jos muistaisin kuka, mutta vai onko se jopa ollut Vanda Scaravellin kirjassa Awakening the Spine, eli se on tämmöinen niin kuin jooga, ei linja, vaan semmoinen jooga-asenne, mitä mä seuraan mun opetuksessa ja myös kun mä koulutan joogaopettajia, niin se on siellä se ytimenä se Vanda Scaravelli. Mutta että helmiä tulee, kun niitä ei odoteta tai odotella. Eli siinä on ehkä tämmöinen ajatus myös tästä niin kuin meditatiivisen tilan asettumisesta. Eli jos sä oot silleen, että haluan valaistua, niin välttämättä sitä ei tapahdu mitään, mutta kun sä niin kuin tietyllä tavalla annat olla. Ja sitten mä mietin, että tämä on niin kuin yksi semmoinen, jos puhutaan, mä oon ehkä vähän huono puhumaan tästä niin kuin feminiini-maskuliini-polariteetista, vaikka mä oonkin kirjoittanut kirjoja naisille ja pidän naisten retriittejä, mutta mä oon ehkä vähän tästä niin kuin dualismi-ajatuksesta kuitenkin niin kuin sen kanssa hapuilen ja ehkä vähän kipuilenkin nykyään paljon enemmän, mikä on hyvä asia, koska se kertoo siitä, että se on kehittymässä johonkin uuteen suuntaan, tämä ajatus siitä. Mutta niin tämä femiini sellainen niin kuin, pehmeä todistajuus, sellainen salliva todistajuus, niin se on jollain tavalla semmoinen niin kuin yhdenlainen portin avaaja niihin toisenlaisiin tiloihin. Et se ei ole silleen, niin kuin, että todistan niin kuin näin jotenkin arvioiden, vaan silleen, että tapahtuu näin ja jotenkin silleen sallivasti todistaa. Niin se on niin kuin kiinnostava asia, että just silleen, niin kuin, että huomaan, että kehossa on tällainen kipu, huomaan tällaisen tunteen, mutta jotenkin, että ei välttämättä aktiivisesti pyri tekemään mitään muutosta tai aktiivisesti halua mitään. Se ei ole mikään semmoinen staattinen niin kuin välinpitämättömyyden tai tylsän odotuksen tila, vaan se avaa sillä tavalla, niin kuin luonnossa avautuu asiat sille, että siellä on se vahva niin kuin pyrkimys, mutta lopulta sen täytyy vaan antaa tapahtua. Niin jollain tavalla, että kukin sitten, miten sellaista niin kuin taajuutta niin kuin voi löytää elämässään, niin ehkä tällaisia ajatuksia tuli nyt tästä. Joo, jotenkin tuosta sun kuvauksesta tuli vaan semmoinen niin kuin avoimuus, että hän sanoi, että mä menisin sanoa kelluu, mutta et ehkä sekin kuvastaa jotain sellaista, että ei yritä kontrolloida liikaa tilaa, mutta joo, mutta siis mielenkiintoisia asioita ja ajatuksia. Etiäinen on asia, mistä voisi puhua silleen niin kuin koko tämän podcastin verran, koska voitaisiin alkaa puhumaan niin kuin ajan lineaarisesta kautta syklisestä luonteesta ja näistä kaikista. Että musta on niin kuin tosi mielenkiintoista tämä niin kuin rajapinta tämän toden ja sitten sen
jonkun toiseuden ja tuon puoleisen niin kuin kanssa, että mitä sanoja kukin käyttää. Ja mä koen, että yksi mun niin kuin kiinnostava asia tällä hetkellä on löytääkin sanoja näille asioille. Et ei sille, että me vaan lainattaisiin jostain niin kuin englannin kielestä sanoja tai vaikka välttämättä kreikan kielestäkään tai näin, vaan niin kuin sen oman niin kuin kokemuksen kautta jotenkin löydettäisikin niitä sanoja. Meillä on tosi rikas kieli, niin sen takia mä oon ehkä kiinnostunut niitä kirjojakin kirjoittamaan. Aivan, no se on vähän sellaista tutkimustyötä, eikö ookin itseen ja kaikkeen. Se on tutkimustyötä, mutta mä oon huomannut, että mä en ole kuitenkaan sellainen niin kuin yksin lukijatyyppi, että se mun tutkimustyö on tosi sellaista kokemuksellista ja keskustelevaa ja haastattelevaa ja niin kuin kaikkialta sienenä imevää. Eli mä en ole sellainen niin kuin kirjojen kirjoittaja, että mä siteraisin silleen, että näin tämä on kertonut ja näin tämä on kertonut. Ja sen takia mä kutsunkin niitä mun niinku tietokirjoja, koska ne laitetaan sinne tietokirjaosioon niin kokemuksellisiksi tietokirjoiksi, et eihän sellaista niinku virallista termiä ole, mutta jotenkin se hyvinvointitietokirja, musta sekin on vähän niinku liian kapea, koska hyvinvointi, en mä tiedä, välillä onko jotkut kirjat välillä ihan pahoinvointiakin, Joo, kyllä. Että mä en halua niinku arvottaa tietyllä tavalla myös sitä niinku hyvinvointia. No paljon ajatuksia nousee, että mihin suuntaan lähtee ikään kuin nyt tässä keskustelussa. Nyt mulla niin mulla heräsi mielenkiinto niin kuin siitä, että miten sä niin kuin koet tämän ikään kuin todellisuuden, tämän maailman ja sitten sen niin kuin yhteyden siihen toispuoliseen tai siihen niin kuin ikään kuin se mitä on siellä verhon takana, tai miten sitä nyt sitten sanottaakaan, että jos susta tuntuu siltä, että sä haluat mennä siihen suuntaan, niin mä oon ihan avoin sillekin, jos sä haluat avata tätä. Miten ikinä haluatkaan tästä lähteä, ei ole mitään. No, ehkä mulle tosta tulee sellainen ajatus just, että kaikilla voi olla tosi henkilökohtainen tapa siihen, että ei ole just olemasta niin kuin yhtä oikeaa tapaa. Et mun mielestä se on ihan yhtä todellista tai epätodellista tai jotain siltä väliltä, että ihmisillä on jotain enkeleitä tai henkioppaita tai että mikä se että onko sulla joku jumalatar vai arkkityypit vai että niin näitä on niin paljon, että tämähän on ihan tämmöinen karkkikauppa suorastaan. Tällainen niin kuin henkisyyden karkkikauppa tai spiritualismin tai jonkun henkisen kasvun. Et musta on ehkä tärkeää se, että ihminen löytää jotain muutakin kuin sitä materiaalista todellisuutta elämäänsä. Ja siis se, että annetaan se mahdollisuus sille, että se saa myös muuttua. Että mä oikeasti, niin kuin viime vuonna joku voi olla, että nämä kuvat ovat se, mikä nyt resonoi, ja nyt en ole enää tämä ihminen, ja nyt olenkin löytänyt tämän. Eli mä oon tosi allerginen sellaiselle portinvartijuudelle, että nyt kun olet löytänyt tämän yhden totuuden, niin pysy siinä, tai kun on minun totuus, niin te ette pääse mukaan, vaan nimenomaan se, että se on niin ihan niin kuin kaikki muukin, niin se muuttuu jatkuvasti se suhde siihen niin kuin toispuoleiseen tai johonkin sellaiseen niin kuin henkisyyteen tai sen eri kenttiin. Eli mä haluaisin jotenkin korostaa enemmänkin sitä kuin, että mikä on mun todellisuus, niin se, että mä toivoisin, että kaikki lähtisivät semmoiselle tutkimusmatkalle ja niin kuin löytämään sitä asiaa, mikä toisi jotain muutakin, että ne sellaiset arjen kaikista niin kuin pienimmät asiat ei sitten enää turhauttaisi niin paljon, vaan niin kuin kokisi olevan osa jotain niin kuin suurempaa. Kokisi olevansa jollain tavalla sellaisessa, en mä tiedä onko ohjaus hyvä sana, mutta jollain tavalla niin kuin kannateltuna. Toi sana tuli mulla samaan aikaan, joo. Että ei aina tarvitsisi niin kuin olla vaan minä yksin. Kyllä. Että se just se fiilis, että sä et ole niin kuin koskaan ihan yksin. Joo. Niin se on musta merkittävä asia niin kuin ihmisen ihan psyykkeellekin. Ai toi on, joo, siis mä voin lisätä tohon vaan, että itse on täysin samaa mieltä siitä, että ja niin kuin ehkä silleen toivon myös, niin kuin oikeasti niin kuin sydämestäni toivon, että kaikki vois kokea sen
jollain omalla tavallaan. Musta se oli tosi kivasti niin kuin sanottu toi nimenomaan, koska siis kun täällä on niitä todellisuuksia niin paljon kuin meitä ihmisiäkin, että ei niin kuin todellakaan ole yhtä oikeaa tai näin, että ja jotenkin se, että sen kun niin kuin ymmärtää, että me voidaan valita niin kuin se ihan oikeasti, me voidaan valita vapaasti, niin kuin sanoit tästä karkkikaupasta, että mikä se on niin kuin just tässä hetkessä, just niin olla niin kuin rohkea siinä, että ei tarvi jotenkin, ei ole pakko niin kuin jäädä myöskään siihen, ja että kaikki niin kuin me kehitytään. Mä voisin sanoa tähän, mä voisin itse asiassa kysyä sultakin siihen, että niin kuin sun kokemusta, että miten esim. Äitiys on muuttanut tätä sinussa. No tuli tuosta mieleen äskeisestä, että just se, että ei niinku hirttäydyttä siihen niinku yhteen totuuteen. Ja myöskin muistettaisiin se, että niinku muilla on taas ne omanlaiset totuudet. Eli sen takia mä en ole ehkä ollut ikinä niin sellainen niinku valtauskonto-orientoitunut ihminen, koska siellä saattaa olla niin herkästi se sellainen, niinku, että tämä on totuus ja tämä on tie, jota kuljet. Ja sitten kuitenkin elämä muuttuu koko ajan, meidän keho muuttuu koko ajan, naisena keho muuttuu niinku vielä enemmän koko ajan. Ja niin edelleen. Mutta äityyteen, niin se on, mä oon ensinnäkin ollut tosi erilainen äiti kuin mitä mä ajattelin olevani. Mä ajattelin olevani silleen niin kuin lunkirento äiti, joka niin kuin ottaa sen lapsen mukaan joka paikkaan. Ja sitten vähän kavereiden kanssa siinä iltaa voidaan vaikka istua ja lapsi siellä jossain sohvalla nukkuu. Eli vähän niin kuin mut on kasvatettu ehkä vähän silleen, että lapsi tulee mukana. No ei. Et meillä niinku silleen 7 aikaan mielellään silleen hiljaisuus, alkaa illalla ja sitten alkaa se lepoon laskeutuminen. Et mulla on semmoinen aika niinku herkkä lapsi, joka on niinku, että hän kuormittuu aika helposti ja mun on täytynyt niinku löytää semmoinen ihan omanlaisensa virta, mutta se on ollut tosi ihanaa, on ollut kiinnostavaa myös just antautua siihen, huomata, että niin, että täällä onkin niinku tämä uusi ihminen täällä niin kuin kotona ja hän niin kuin määrittelee tosi paljon sitä niin kuin energiaa ja sitten mun tehtävä on niin kuin luoda hänelle mahdollisimman hyvät puitteet. Mutta siis näin 4-vuotias kun hän on, niin meillä on niin mahtavia keskusteluja kuoleman jälkeisestä elämästä ja elämästä tietenkin ylipäätään. Tänä aamuna hän kysyi, että äiti, että kun minun kaveri päiväkodissa sanoi, että tontut ovat tarua, niin äiti eihän ole. Et meillä on tällä hetkellä tosi sellaisia niin kuin animistisia harjoitteita tehdään kotona, että meillä on niin kuin, nythän on kuitenkin jo marraskuun loppu, niin meillä niin kuin ensimmäiset tontut ovat ilmestyneet ikkunalaudalle ja heille hän antoi sit illalla jotain suolakeksiä sinne ja että tontut sit syö niitä yön aikana. Ja sitten meillä oli tosi hyvä keskustelu aamulla siitä. Mä sanoin, että tontut ovat totta sekä tarua. Ja sitten yritin hillitä itseäni, etten puhu mistään arkkityyppisistä alitajunnan todellisuuksista, kuinka nämä tarinat elävät siellä meidän sisällä. Että ne on niin kuin tietyllä tavalla todellisia ja ne ohjaa meitä tosi paljon ja sen takia ne on todellisia. Mutta niin tämä on kyllä tuonut semmoisen ihanan, mä oon aika leikillinen ihminen ja jos tekee joogan parissa töitä, niin siellä on paljon leikkiä ja mahdollisuuksia siellä mahtavissa Intian mytologioissa. Ja niiden asioiden kanssa voi niin kuin aaltoilla ja inspiroitua. Mutta tässä on semmoinen ihan uudenlainen jotenkin keijujen ja peikkojen ja jotenkin revontulten ja kaiken tämän metsän henkien maailma on taas niin kuin avautunut. Että mä toivon, että kaikki ihmiset, kellä on lapsia, niin jotenkin uskaltaisi lähteä sinne metsään puhumaan niille puille ja varpusille ja sammalille ja kaikille. Että tämä on tuonut mulle tosi hyvää niin kuin sen kaiken monien vuosien varjotyöskentelyn jälkeen semmoista ihanaa keveyttä, suloutta ja sellaista leikkiä ja taidetta myös. Että miten sä koet, onko sun lapsi silleen, että nyt mennään puhumaan keijuille vai minkälaisia animistisia hahmoja teillä on? Joo, no Mä just mietin niinku sitä jotenkin, mä niinku näin tuossa selkeästi semmoisen, niinku, ja sulhan on tyttölapsi. Kyllä. Joo, niin kyllähän niinku, vaikka tämä sukupuolikeskustelu ei mennä siis siihen sen syvemmin, mutta siis se, että tiedostetaan kaikki, että se on niinku suurta meidän ympärillä,
Mutta kyllähän niin kun, siis totta kai tytöt ja pojat voi olla niin kun kiinnostuneita samoista asioista, mutta on ollut tosi mielenkiintoista pojan äitinä nähdä, että mihin niin kun se mielenkiinto tosi luonnollisesti myös menee, yhtään sen enempää niin kun ohjailematta. Mutta mutta siis hänellä autot on ollut, siis auto oli ensimmäinen sana, että ihan näin suoraan. Se on ollut niinku autot ja autot on edelleen ja totta kai autojen kanssa voi tehdä ihan mitä vaan, mutta kyllä me vilkutetaan niinku auringolle ja sanotaan huomenta niinku, tai kuu on ihan sellainen, hän niinku, hän on tosi tietoinen siitä ja hän puhuu täydestä kuusta. Ja lapsi kanssa pongailee sitä kuuta. Mä ajattelin, että se on kiinnostavaa. Se on joku semmoinen niin kuin arkainen kohta heissä, mikä on selvästi paljon aktivoituneempi kuin meillä niin kuin tässä daytime-todellisuudessa menevillä aikuisilla. Koska hän on tosiaan aamulla, että äiti on aamu ja kuu on vieläkin taivaalla. Ja hän saa niin suurta iloa ja semmoista vilpitöntä nautintoa siitä, että hän huomaa niitä erilaisia taivaan kappaleita. Ja sitten hän kiusaa aina mua, kun se näkee jotain, niin kuin nyt näitä joulutähtiä ikkunassa, että äiti, onko tuo nyt se pohjan tähti, jota seuraa? Ja niin kuin hänellä on tulla tällaista ihmeellistä. Neljä jo. Ja tämmöistä kosmista älytyshuumoria ja muuta. Mutta se oli ihana kysymys ja sitten mä huomaan, että mä oon myös tullut rohkeammaksi, että mä oon tehnyt kyllä lapsille kirjoja aikaisemmin kuvittanut ja mulla on 2 lastenkirjaa tuolla niin kuin mun laatikossa, mitkä toivottavasti joskus vielä näkee päivävalon, kunhan mä saan nämä noita hommat tästä alta pois. Niin mä huomaan, että nyt mä oon tehnyt semmoisen ihanan niin kuin paluun takaisin siihen. Ja se, että sä oot siellä lasten maailmassa, niin se antaa sulle tosi paljon rohkeutta olla leikkisämpi ja vielä niin kuin vapaampi mieleltäsi siellä aikuisten maailmassa. Et mä jotenkin pyörittelen konsepteja ja mä oon paljon avoimempi erilaisille todellisuuksille nykyään. Niin kuin, mä luulin olevani vapaa niiden kanssa, mutta tää on tuonut semmoisen uuden leikin niin kuin kerroksen kaiken päälle. Ja siitä on niin kuin kyllä kiittäminen tätä lasten kanssa. Niin kuin lapsen, ja se varmasti toteutuisi ilman äitiyttäkin, kun vaan niin kuin hengailisi lasten kanssa. Totta. Joo. Kyllä. Voisin uskoa, että nimenomaan, kyllähän heiltä saa sen, kun he on sen niin kuin semmoisen transmissiotyyppisen, niin kuin, kun heitä vaan siis seuraamalla. Mutta on se kyllä niin kuin iso lahja ja rikkaus niin kuin saada todistaa niin läheltä sitä viattomuutta ja sitä niin kuin rajatonta iloa ja oikeastaan koko tunnekirjoa. Et niin kuin ei ole niin kuin se on niin kaunista katsottavaa, kun ei ole vielä niin kuin mitään blokkeja missään. Et se on niin kuin ihan mieletön niin kuin semmoinen mieletön lahja. Joo. Tunnetyöskentelyn määrä on kyllä melkoinen. Se oli siis monella tasolla lahja, joo. Sitten se on se oma prosessi ja oma kaikki, joo, mitä saa siinä sitten lahjana ohessa totta kai myös sitten työstää. Mutta joo, mä ainakin itse koen toisaalta myös, että kyllä niin kun jotenkin tullut enemmän semmoinen niin kun, jotenkin semmoinen juurtuneempi toisaalta myöskin sen äityyden myötä. Et mä tykkäsin ehkä niinku olla just tuolla jossain taikamaailmoissa enemmän ehkä jopa niinku ennen sitä äitiyttä, mutta nyt on niinku, tai ainakin tällä hetkellä on tosi semmoinen niinku juureva jotenkin olo ja niinku mun lapsi on härkä. Hän on niinku maa-elementti myös, niinku, joka varmaan niinku osaltaan tuo semmoista. Että pitää olla ruoka ajallaan ja sitten pitää olla riittävästi ja sen pitää olla hyvän makuista. Että härkä, hän on kyllä hyvin selkeä tahdossaan. Joo, se on myös lahja, kun lapsi osaa ilmaista mitä tahtoo, kun sittenhän sä vaan noudatat niitä terveellisesti jotenkin niitä ja hyvien rajojen sisässä niitä lapsen niin kuin tahtotiloja, niin sitten aika hyvinhän se menee. Onneksi me ihmiset ollaan aika intuitiivisia. Hei, mulla tuli mieleen, että
kun sä puhuit siitä äityydestä ja se, että miten se on niin kuin juurevaa tai tuonut sen uudenlaisen tason juurevuuteen, niin mä kans koen, että se äityys on mussa herättänyt sellaisen, niin kuin, no ensinnäkin semmoisen jopa, niin kuin, että mä koen, että mä oon semmoinen susiäiti ja mulla on semmoinen sudentytär, mutta nykyään se on suorastaan semmoinen niin kuin lohikäärme jo. Että, ja mä koen, että se niin kuin halu jotenkin suojella elämää ja niin se on niin kuin mussa herännyt ihan eri tavalla. Mä oon ollut aina niin kuin aktivisti ja jotenkin ollut helposti jollain barrikaadeilla ja nuorena ollut töissä Greenpeaceissä ja tämä eläintensuojelu ja luonnonsuojelu on mulle, niin kuin, jos kukaan mua somessa seuraa, niin tietää, että mä niin kuin, kyllä siellä sitä niin kuin luonnon lippua liehutan tosi vahvasti ja ihmisoikeuksia ja näin. Mutta niin sitten mä oon miettinyt aika paljon tätä, kun mekin ollaan tässä nyt tässä feminiinissä energiassa tai sen asian äärellä tässä sun podcastissa, ja puhutaan paljon siitä, että kuinka sinä voimaudut ja kuinka yhteisö voimautuu ja kuinka voidaan hyvin voida. Niin entäs sitten, mä jätän niinku tällaisen, voidaan keskustella tästä, ja mä heittäisin tämän myös niinku kelle tahansa, kuka tämän nyt kuulee, että entäs sitten, entäs sen jälkeen, kun me ollaan niin kuin löydetty itsestämme se jotenkin se tuli, ja se niin kuin roihuaa jo vahvana liekkinä, ja ne omat luomukset lähtee jo toteutumaan siinä maailmassa. Mä koen näin niin kuin 42-vuotiaana, että mä alan olla siinä semmoisessa keski-ikäisen, niin kuin hyvin etuoikeutetun, länsimaisen, valkoisen naisen niin kuin roolissa näissä nahoissa. Että mulla on myös se vaatimus, niin kun, tai meihin kohdistuu se positiivinen vaatimus olla niitä niin kun muutoksen tekijöitä ja muutoksen niin kun katalysaattoreita maailmaan. Niin entäs sitten, kun me niin kun voidaan hyvin, niin jäädäänkö me sitten, niin kun, että kuinka paljon hienompi lastenhuone mulla voi olla, tai kuinka pyöreämpi pylly mulla voi vielä olla kuntosalilla. Jäädäänkö me niin kun hinkkaamaan niitä detaljeja, vai lähdetäänkö me niin kun laajentamaan? Että mä toivoisin, että jokainen nainen ja mies ja minkä tahansa sukupuolinen ihminen, niin sitten kun on löytynyt se oma semmoinen suhteellisen kestävä niin kuin voimavara, joku semmoinen, totta kai elämä siis vaihtelee, ja mäkään olen nukkunut viime yönä hirveästi, kun lapsi oli sänkyssä potkimassa, niin totta kai on niin kuin erilaisia hetkiä. Mutta jos asiat on silleen perushyvin, ettei nyt ole niin kuin toinen jalka haudassa tyyppisesti, niin mikä olisi se toimijuus tai se tapa, millä sä lähtisit niin kuin joko globaalilla tasolla tai jollain lähitasolla niin kuin viemään sitä hyvinvointia eteenpäin. Koska tämä on ollut musta semmoinen teema, mitä on aika vähän käsitelty vielä Suomen niin kuin skeneessä. Et se on edelleen pyörinyt vähän siellä jossain semmoisessa minun pimppini ja minun niin kuin henkisyyteni ja minun lähipiirini jutussa, missä ei ole mitään huonoa, koska se pitää tapahtua ensin. Mutta sitten niin kuin siitä jotenkin eteenpäin. Mä ajattelen, että meissä on niinku se voima. Me ollaan niinku näitä pohjoisen akkoja, tiedätkö? Joo, kyllä. Mitä ajatuksia sulle nousee tästä? Toi on kyllä mielenkiintoinen kysymys. Ja jotenkin musta tuntuu, että siihen ei ole yhtä selkeää vastausta ja tuntuu siltä, että tämän asian kanssa pitäisi vähän istua pitempäänkin ehkä, tai kysymyksen kanssa. Mutta riippuu varmaan siitä, että mitä niin millaista muutosta niin kun jotenkin haluaisi tähän maailmaan ja jotenkin millaista muutosta haluaisi nähdä. Et sitähän me varmaan tässä niin kun kaikki toisaalta ollaan niin kun näillä jäljillä toisaalta, että se missä kohtaa me nyt niin kun työskennellään, niin se on jo niin kun sitä. Kyllä. Niin kuin tärkeätähän on nimenomaan jotenkin, niin kuin se, niin kuin mä voisin sanoa, että muutos lähtee meistä, niin kuin, että vähän pyörin vielä täällä baselineissa tässä samassa ajatuksessa, että muutos lähtee nimenomaan meistä, että jotenkin, että kuinka niin kuin kehollistettu pitää olla ennen kuin, niin kuin jotenkin, että ei mekään olla valmiita toisaalta. Niin kuin, eikä me koskaan olla. Niin. Että toisaalta, niin.
Silleen, että arvomaailman asiat alkaa olla jo sille aika Niin. plakkarissa, kun ollaan tultu tähän aikuiseen ikään. Me ollaan huomattu, että mikä on toimivaa ja mikä on ei-toimivaa, minkälaista energiaa me haluttaisiin niin nähdä maailmassa kasvavan. Ja meillä on jo niitä työkaluja ja me laitetaan niitä jo eteenpäin, mutta jotenkin sellaisia niin kuin konkreettisia, että nehän voi olla ensin ihan niin kuin makrotason asioita. Ja ensinnäkin se, että lähdetään edes ajattelemaan näitä asioita, niin sehän on niin kuin se ensimmäinen niin kuin, missä se muutos tapahtuu. Ja sitten se hiljalleen lähtee niin kuin konkretisoitumaan. Mutta esimerkiksi mä itse asiassa ystävystyin tämän aktivisti-sanan kanssa viime vuonna. Et se oli mulle, ennen se oli mulle semmoinen mielikuva aktivistista. Et se on semmoinen, joka tuolla niinku räyhää ja jotenkin semmoinen kontrolloimaton ja se energia jotenkin, mikä mun mielikuvissa oli niinku semmoinen, niinku, että toi on niinku jotenkin tosi ei. Niinku, että mä en niinku yhtään niinku kokenut minkäänlaista resonaatiota. Se oli se arkkityyppi. Niin, nimenomaan se Joo, se oli tullut vähän jotenkin negatiivinen. Mutta jos sä vaihtaisit sen sanan, jos se olisi joku muutoksen tekijä tai... Joo, mutta sittenhän mä hiffasin sen. Niin että hetkinen, että mähän todellakin oon aktivisti. Ja mä ihan kleimasin sen, omistin sen termin, ja niin sittenhän se niin muotoutui ihan täysin uudelleen mun ajatuksissa. Et jotenkin, ja ehkä tämä niin nyt nousi tuosta sun kysymyksestä toisaalta, että mä en tiedä, mutta mä voisin ajatella, että voi olla, että joku muukin ajattelee niin kuin näin tai aktivismista, että mitä se oikeasti on, että miten me voitaisiin niin kuin kaikki omalta osaltamme olla aktivisteja meidän elämässämme, että mitä se niin kuin, että kun sen kääntää niin kuin positiiviseksi ja sellaiseksi, että mikä se on se oma niin kuin viesti, mitä haluaa levittää, tai mikä se on se oma hyvä tai lahja tai toive, tai mikä se sitten onkaan. Olisiko tässä vähän sama käymässä, mikä monilla ihmisillä voi käydä niin kuin feministisanan kanssa, kun ne ei ehkä ihan ole ymmärtänyt, mitä feministi tarkoittaa. Kyllä. Ja sitten kun todella aletaan ymmärtämään, mitä intertekstuaalinen niin kuin, ja niin kuin sellainen kaikensa sisään ottama ja niin kuin syleilevä ja niin kuin tasa-arvoa tuottava, jotenkin kaikesta inspiroituva feminismi, niin sitten se niin kuin muuttaakin sitä muotoa. Niin tämähän on just tämä, että se käsite on, niin kuin, pitää sisällään jonkun arkkityypin. Kyllä. Ja se arkkityyppi on niin vahva, että siitä on tullut suorastaan niin kuin jotenkin, että sillä on jopa oma varjo mukanaan. Se on tosi kiinnostavaa, koska tämä on ehkä asia, mihin seuraavaksi haluan jotenkin kommentoida, että jos jotain arkkityypithän voi alkaa niin kuin syömään itseänsä. Eli just tämä äitiydenkin arkkityyppi, niin se saattaa olla tosi niin kuin ahdistava paketti jollekin silleen, että se on se kaiken jaksava, puurtava, jotenkin itsensä unohtava. Ja niin kuin, sitten kun lapset lähtee pois, niin oma elämä on kadonnut ja haikaillaan niiden perään ja niin kuin näin, että siis se äitihän voi kanssa alkaa niin kuin syömään itseänsä se arkkityyppi. Niin ihan minkä tahansa muunkin kohdalla niin kuin voi käydä näin. Mutta sitten myös kiinnostavaa on se, toi vielä, kun sä sanoisit siitä jotenkin, että räyhäkäs jokin aktivisti, niin just silleen joku neonvärinen pipo päässä tuolla jossain, niin mä niin kuin koen sen silleen, että wow, että kun se on ehkä sitä omaa, jos on ollut nuorempana, niin se tuo mulle sen sellaisen, niin kuin, että oi ihanaa, turvallista, friendly, niin kuin se fiilis. Niin sitten se on myös kiinnostavaa huomata, että kaikillahan meillä on niin kuin jonkunlainen semmoinen kohta, mikä vähän niin kuin herättää sellaisia, niin kuin, että joutuu tarkastelemaan, että miksi tämä tuntuu musta niin kuin negatiiviselta. Niin että se on yleensä joku semmoinen tuntematon maailma siitä niin kuin naiseudesta. Että niin kuin, en mä ehkä ennen lapsia niin välttämättä halunnut, että ollaan pitkällä lennolla, niin vauva tulee mun viereen niin kuin istumaan. Koska mä en ollut vielä siellä äityyden maailmassa, mä en ollut kokenut sitä itse niin läheltä. Et ei se ollut negatiivista, mutta se oli niin kuin tuntematonta. Joo.
niin sitten jotenkin se, että me haastettaisiin itsemme menemään sinne kohti tuntematonta. Että miksi me niinku tehdään tätä työtä, jos me ei olla, että me sanotaan olevamme avoimia, mutta sitten me kuitenkin pysytään siinä niinku suutari omassa lestissään. Joo. Niin se on Ja, mm. kiinnostavaa. Joo, mulle nousi noista arkkityypeistä just jotenkin miten, kun mä oon varmaan tästäkin voisi olla ihan oma podcastinsa niin kuin jaksonsa tai pelkistä arkkityypeistä, mutta niin kuin vaikka se feministin arkkityyppi tai se äidin tai ihan mikä vaan, niin mä jotenkin näen sen just silleen, että niin, no se voi ikään kuin olla vähän niin kuin meitä vastaan, mutta sitten se voi toisaalta myös palvella. Siellä voi olla, niin kuin, että siinä jotenkin, miten mä nyt tämän muotoilisin, ehkä silleen, että kaikissa on ikään kuin se voi olla se varjopuoli, mutta sitten siellä voi myös olla se nyt voimaannuttava tai se lahja tai vaikka Jungin sanotusten mukaan, että siellä voisi olla se kulta, niin se on ollut toisaalta tosi mielenkiintoista niin kuin arkkityyppimaailmassa, sen niin kuin tutkiminen ja just se omistaminen, että meneminen sinne niin kuin niihin puoliin, jotka niin kuin nimenomaan on sellaisia luotaan työntäviä ja niin kuin ehkä pelottaviakin, mutta se epämukavuus, nimenomaan se niin kuin mennä sitä epämukavuutta kohti, ja niin kuin nähdä, että mitä sieltä sitten oikeasti paljastuu. Se oli ehkä se, mitä tästä nyt multa niin kuin jotenkin heräsi. Siis, tuo on niin ihanasti sanottu, ja tässä ollaan koko ajan puhuttu jollain tavalla, sivuttu sitä varjotyöskentelyä, niin musta se oli niin herkullisesti sanottu, kun sä sanoit, että sä tulit ystäväksi tämän aktivisti-sanan kanssa. Niin mä luulen, että meillä kaikilla on sellaisia kohtia, minkä kanssa meidän täytyy vielä tulla niin kuin ystäviksi. Niin kuin, ja sehän on nimenomaan sitä varjotyöskentelyä, että toihan voisi olla yksi taas tapa ajatella sitä varjotyöskentelyä. Miksei se sopii siihenkin kyllä. Niin, että miksi jotkut asiat triggeröi tai miksi jotkut asiat tuntuu niin kuin jotenkin epämiellyttävältä. Ja niin kuin näin esimerkiksi niin kuin mun joku tällainen oma voisi olla myös joku, että mä en ehkä ihan ymmärrä tällaista niin kuin kilpaurheilumaailmaa. Niin se on niin kuin mulle ollut aina semmoinen niin kuin hiukan niin kuin pois niin kuin luotaan työntävä. Ja just huomasin eilen sanovani oikein vahvistavani, että sanoin mun miehelle sille, että no toivottavasti meidän tytär ei ainakaan niin kuin ala kilpaurheilemaan. Ja sitten mä olin, miksi mä sanoin näin, että olipa kiinnostava kohta, että jos sillä olisi joku mieletön ambitio halua alkaa kilpaurheilla, niin totta kai mä haluaisin tukea sitä. Ja niin kiinnostavia nämä ennakko-oletukset. Ja sitten tähän puhutaan tästä niin kuin feminiinistä, niin siinä on sellaisia sisäänrakennettuja perheen kautta tulevia kulttuurisia, yhteiskunnasta tulevia, mediasta syötettäviä, niin paljon niitä sellaisia asioita, mitkä on niin kuin hyvin ja mitkä on niin kuin hyvää ja mikä on huonoa. Ja sitten siellä jossain niin kuin viidakossa meidän täytyy jotenkin osata luovia ja saada itseemme kiinni niistä kohdista, missä me huomataan, että miten mä arvotan tätä asiaa. Joo. Ja se on musta sitä niin kuin ydin jotenkin. Ja se on niin kuin ensimmäinen osa just sitä työtä, että sitten sieltä se lähtee avautumaan. Että tämä onkin kiinnostava kohta. Ja sieltähän voi purkautua jotain aivan niin kuin uutta. Ja viedä niin kuin ihan uusiin tarinoihin. Että parastahan on tämä, että elämä ei ole koskaan tylsää. Joo. Joo, tämä työskentely ei lopu koskaan. Ei lopukaan, ja se on elämää. Ja se itse asiassa vaan jokuhan voisi olla silleen, että ei, niin kuin, että ei lopu koskaan, mutta siis itsemähän on siis ihan silleen liekeistä siitä, että jes, että siis miksikä tämä voi vielä tästä jotenkin avautua, tai mitä muita ulottuvuuksia tai jotenkin oivalluksia tässä voikaan niin kuin tulla sen kaiken niin kuin kautta, että joo, nimenomaan. Ei lohikäärme niin kuin nouse siivilleen ilman tulta ja puhureita, ja niin kuin, että sitä voidaan olla silleen niin kuin sillä jotenkin siellä mukavassa kultaisessa häkissämme, jossa kaikki toimii ja näin. Ja totta kai välillä pitääkin olla, ei aina voi olla sillä niin kuin mudissa jotenkin. Mudissa ja näin, mutta myös se, että se mudissa oleminen voi olla tosi herkullistakin.
Tosta mä tykkään. Mm. Joo, todellakin. Et Siis. se on kans, että sieltähän voi tulla jotain semmoista, niin kuin, että vaikka sä kuinka paljon niin kuin, niitä kirjoja lukisit ja jotenkin suu kuivaksi asti kävisit niitä keskusteluja, mutta sitten kun sä oot siellä jossain niin kuin, pohtimassa ja tunnustelemassa ja kokemassa sitä, mikä tuntuu itsestä jotenkin hankalalta, niin mä luulen, että sieltä voi niin kuin, todella versota jotain aivan uudenlaista herkkua. Pitää taas kirjoittaa vähän kirjoja ja pitää kursseja. Joo. Mutta aivan ihana jotenkin kuulla, miten sä oot, niin kuin sä sanoit, sä oot kutonut sitä sun verkkoa. Mä näin semmoisen mustan hämähäkin, niin kuin sä sanoit ihan selkeästi. Jotenkin se nyt liittyy tähän sun maailmaan. Niin kuin, joo. Niin, niin, miten sä oot niin kuin yhdistänyt noi kaikki ja just se, että jotenkin, että miten mä tykkään siis aina jotenkin, musta on niin inspiroivaa kaikki ihmiset, jotka niin kuin tekee sitä omaa juttua. Et siinä näkyy se joku ja siinä on se palo ja siinä on se, niin kuin, se oma fiilis, oma energia välittyy siihen. Ja jotenkin just niin kuin vaikka Suomenkin kontekstissa, niin sä taidat kyllä varmaan olla niin kuin ainokainen ja se on uniikki tapa niin kuin joogaa esimerkiksi tehdä ja tuoda, miten sä oot tuonut sen. Niin, en mä tiedä, onko se uniikkia, mutta mä oon tehnyt sitä, niin kuin, mä luulen, että meitä on aika paljon meitä sellaisia sen tyyppisiä tekijöitä, mutta mä oon ehkä ollut semmoinen, joka on tehnyt sitä aika näkyvästi. Niin, niin se on musta jooga ja sit sulla on myös luonto nyt niin kuin infused sinne. Joo, se on ollut ihana, se on ollut semmoinen, mä oon kuitenkin ihan landepaukku, mä oon tuolta landelta kotoisin. Elänyt tuolla Itä-Suomen järvenrannalla lapsuuteni ja sieltä se on se mun ydin. Jos mä katson, että mikä on se mun sielunmaisema, niin se on se. Että on upeat kaikki, olen matkustellut ympäri maailmaa ja on kaikkia näitä kokemuksia, mutta se on se mun se syvin sielunmaisema, niin on siellä. Niin ollut ihana nyt, että aina se on siellä lipunut mukana mielikuvina ja näin, mutta nyt siihen on tullut selvästi meidän TerraSoul-jooga-opettajakoulutuksessa niin mukaan semmoinen erilainen taso. Ja meillä on myös keskustelua siitä, että mitä on inhimillisyys, mitä on olla humaani, mitä on olla hyvä opettaja. Eli meidän se joogaopettajakoulutus on ehkä se, mä eilen mainostinkin sitä, että se erilainen joogaopettajakoulutus. Niistä mä koin, että viime vuonna meitä oli siellä se 20 ja kaikki koki, tai lähes kaikki, ei varmastikaan kaikki, mutta lähes kaikki koki, että tämä on niin just mun oikea paikka. Ja sitten ehkä mikä meidän siinä opetuksessa on se, että me ei seurata mitään yhtä totuutta tai mitään dogmaa kauhean vahvasti, vaan me ollaan koko ajan avoinna keskustelulle ja me koko ajan myös opettajina myös outo ominaisuus, mutta me ehkä ollaan silleen feminiinejä opettajia siinä mielessä, että me myös kyseenalaistetaan sitä, mitä me tehdään. Että me ei olla aina ihan varmoja siitä, mitä me tehdään hyvällä tavalla. Että me halutaan meidän oppilaiden kanssa olla semmoisessa tutkivassa positiossa, eikä olla kertomassa sille, että tämä on oikein, tämä on väärin. Okei, jotkut peruslinjausasiat jossain asannoissa, mutta se nyt on taas eri asia. Niin se on ollut semmoinen kiinnostava jotenkin tutkimusmatka. Ollaan tehty paljon myös rituaalityöskentelyä, eli just toivottu, että ihmiset löytää sen jonkun rituaalityöskentelyn kautta ehkä sen toisen taajuuden, mitä myös ohjatessa voi tosi paljon, että mä en käytä sanaa kanavointi, mä kutsun virrattamisesta, mutta kyllä mä huomaan joskus, jos mä oon sellaisessa tosi vahvassa ohjauksen flowssa, niin se on sellaista virratusta, että se ei tule itsestä, vaan ehkä se tulee tuolta juurista maanvalosta, että vai mistä se sitten nousee. Ehkä se meidän tapa työskennellä on enemmän sieltä juuren kautta kuin tuolta ylhäältä päin. Näin se taitaa olla. Mutta voihan se tuntua silti, en tiedä. Se on ehkä niin, me ollaan täällä, mehän pyöritään täällä. Se on tää maan ja taivaan välillä, niin joo. Niin. Mutta se on ollut kyllä ihana. Mikä sun semmoinen asia, mikä luonnossa on se sun ihan semmoinen lempiasia, semmoinen joku pieni asia, joku tietty hetki päivästä tai joku tietty valo. Mikä on se sun
Siis nyt tällä hetkellä, niitä varmasti on monia, mutta nyt kun mä niinku suljen silmät ja ihan nyt tässä hetkessä, niin sitä on vaikea kuvailla, mutta mä yritän. Mä oon kulkenut mun edesmenneen äitini matkassa metsässä ihan siis vauvasta saakka kainalossa. Metsä oli mun äidin niin kuin semmoinen turvapaikka ja koti. Ja varmasti niin kuin kaiken lohdun ja voiman ja ihan kaiken, myös sen ruuan tai niin, sen ihanan yltäkylläisen kaiken ravinnon tuoja. Ja hän tunsi ne niin kuin omat taskut. Ja sitten me niin kuin joka syksy sit tietenkin käytiin sieni- ja marjametsässä. Ja meillä oli sellainen tapa, niin kuin, että me niin kuin lähdettiin kulkemaan omia reittejä siellä metsässä. Ja sitten keräiltiin ja sitten silleen saattoi mennä aikaa ja sitten nyt tästä tulee vähän tällainen suoraan vastaus sun kysymykseen, mutta siis tämä oli jotenkin niin ihana jotenkin mennä tähän maisemaan nyt hetkeksi, jossa sitten niinku tulee joku semmoinen niinku tuntuma vaan, että hei, okei, että mitenköhän kaukana me ollaan toisistaan, ja sitten mä huudan sinne metsän syvyyksiin niinku äiti, ja sitten äiti vastaa jostain, ties mistä Saaraa, ja sit me taas sille, että okei, no niin, ollaan vielä niinku silleen hyvällä etäisyydellä, sitten me taas jatkettiin siis niinku tunteja metsässä näin. Mutta näillä reissuilla siis kohdattiin kaikenlaisia ilveksenpoikasia ja vaikka mitä. Oi ihanaa! Semmosia tämmösiä kissan kokoisia. Onneksi ei ollut äiti ihan vieressä. Onneksi ei ollut äiti vieressä, joo. Mutta kaikenlaisia tapahtumia, mutta siis metsässä, kun niinku tietty semmoinen auringonvalo, se tulee jostain, mä en osaa sanoa, että mikä se on aikapäivästä, siis niin. Mutta siis eikä se jotenkin ehkä olekaan se aikakaan, mutta että se jollain tavalla se valo johonkin tiettyyn kohtaan, missä sammal on semmoista super niin kuin jotenkin pehmeää ja semmoista ihanaa. Ja sitten siihen tulee semmoinen, kun siihen siellä metsässä samoilee, sit kun niin kohtaa sen paikan ja se valo niin tulee siihen, sit vaan se on ihan kuin semmoinen oma joku semmoinen, en mä tiedä, pieni temppeli tai joku tosi voimakas pyhyys tulee jotenkin siihen hetkeen. Se on joku maagisuus. Mä en osaa sitä sen enempää kertoa, että mitä muuta siinä on, mutta se oli se, mikä mulla nyt just tuli tähän hetkeen jotenkin pintaan. Joo. Siis mä niin pääsin mukaan tuolle sun tarinalle. Mä luulen, että toi on joku semmoinen kans kollektiivikokemus. Ei ehkä just toi sama, että niin metsä vastaa ja sit sieltä huudetaan, mutta just toi, että se valosiivi löytyy sinne. Ja kuinka monta kertaa mulla on yritetty ottaa esimerkiksi valokuvaa siitä ihanasta sammalmästä, joka on semmoinen hohtoista, että silleen, no. Mä luulen, että se on aika monella on just toi kokemus. Tuo oli ihana toi sun tarina, mä pääsin mukaan. Ja mun piti kertoa, että just mä oon kirjoittanut semmoisen kirjan kuin Pohjolan lumo. Niin toi olisi voinut olla siinä Pohjolan lumo-kirjassa, niin kuin toi sun story. Koska mä lähdin liikkeelle siihen kirjaan just sellaisista niin kuin hetkistä. Niin kuin erilaisia hetkiä ja mä näin niin kuin siitä kirjasta vision unessa ja sitten sinä samana aamuna mä kirjoitin siitä pienen tekstin, etsin parit referenssikuvat ja oli mennyt 2 tuntia siitä mun heräämisestä, niin mulla oli tyyli soppari kustantajan kanssa. Wow. Että se oli ihan tämmöinen niin kuin älytön juttu, mutta mä olin tosi varma siitä ja sitten mä sain sen kanssa vielä niin vapaat kädet, että mua vähän hirvittää. Tulee semmoinen huijarisyndrooma-fiilis, kun se on nyt painossa. Se on aina se kauhean kohta kirjailijalla, kun kirja on painossa, ne on sille, mitä mä tein. Joka kerta sama juttu. Se on varmaan ihan tervettä.
sellaista itsereflektiota. Mutta mä lähdin just prosessia. niin, osa sitä karmeita prosesseja jotenkin. Et jos joku siellä haluaa nyt kirjoittaa kirjan, niin miettikää vielä 2 kertaa. No ei kirjoittakaa ihmeessä, mutta siis se on kyllä tosi tunnerikas matka sekin. Mutta niin just lähdin liikkeelle tollasista, niin että mä näin ne visioina päässäni. Ja sitten siellä onkin joku niin yrttiteen ohje, mutta sitten siellä onkin joku syvä rituaaliohje siellä niin samassa kirjassa. Et siellä on niin tosi semmoisia erilaisissa kerroksissa olevia asioita. Siellä on vaan niin kauniita hetkiä, jotain, niin kuin, ja sitten siellä voi olla jotain niin semmoista enemmän niin työskentelyä vaativia asioita. Mutta sitten tuli semmoinen paketti juurikin Pohjolan lumua, mitä sinäkin äsken niin ihanasti kuvailit. Hei, kerro, kenelle toi kirja on suunnattu? No se kirja on suunnattu kaikille, jotka on kiinnostunut ehkä tällaisesta niin kuin luonnonuskoisesta tavasta elää. Mä väittäisin, että varmaan kaikki suomalaiset jollain tavalla ollaan sellaisia, niin kuin, ellei nyt ole tosi rajusti luonnosta niin kuin eriytynyt, mutta sittenhän se kirja kanssa toimii ihanna ruokkijana. Mutta ehkä sellaisille, jotka on kiinnostunut jostain kevyestä rituaalityöskentelystä, se on semmoinen niin kuin suhteellisen helposti lähestyttävä kirja. Sitten ihan vaan Pohjolan kauneudesta, koska siis Viola Minerva on ottanut ihan huikeat kuvat 5 paikassa. Joo, siis ympäri Suomea ollaan kuvattu. Ja ehkä semmoisen niin kuin yhteisöllisyyden, seremoniallisuuden rakentamisesta. Sitten siellä löytyy ihan selkeät ohjeet tuohon morsiussaunaan. Ja sitten semmoinen saunaseremonia on siellä niin kuin avattu. Ja sitten esimerkiksi häihin, jos haluaa viettää tällaiset enemmän luonnonuskoiset häät, niin siihenkin löytyy pientä tällaista vinkkiä. Se toimii semmoisena kauniina niin kuin coffee table bookina myös, että siellä on niitä kauniita kuvia myös. Joo, mä oon tosi innoissani siitä, mutta kuten sanottu, mua myös niin kuin jännittää. Mä uskon, että se on ihan inhimillistä, vaikka en itse ole kirjoittanut kirjaa ainakaan vielä, mutta siis joo, voisin kuvitella, että se on kyllä aikamoinen syvä sukellusprosessi myös omiin niin kuin omaan sisäiseen maailmaan. Milloin siis tuo kirja tulee saataville ja mistä sen sitten saa ostaa? Kirja tulee saataville toivottavasti jo 2 viikon päästä, eli kustantaja lupasi, että se tulisi ennen joulua, ja sitä saa mun nettisivuilta merimort.com. Ja sitten mä olen luonut kylkeen myös siihen korttipakan, joka toimii niin kuin erillisenä ilman kirjaa, että ne toimii niin kuin yhdessä, mutta niitä voi käyttää myös erikseen. Että se korttipakka on niin kuin oma entiteettinsä, mutta jos haluaisit vähän niin kuin syventää ja hakea lisää jotain inspiraatiota, niin, mutta ne ei ole niin kuin 1+1 kuitenkaan. Et erikseen, mutta näin. Nice. Ja sitten musta täytyy sen vielä sanoa, että se korttipakka niin, oli mun mielestä niin kuin lähes yhtä laaja työmäärältään, vaikka siis se tekstimäärä on siis tällainen, kun kirjan tekstimäärä on tällainen, eikä se ollut mun pisin kirja, että siellä on kuitenkin kuvilla on myös paljon tilaa, mutta koska siellä korttipakassa sä niin kuitenkin pyrit kiteyttämään, niin mutta sitten mulla oli ihania mun ystäviä, noita ystäviä ja muita tällaisia, jotka on tosi vahvasti vielä ehkä enemmän niin kuin luonnon kanssa jatkuvassa yhteydessä, että mä oon kuitenkin elän kaupungissa ja lähiössä, mutta he todella elää niin kuin erämökissä tuolla Lapissa, niin he vielä jumppasivat sitä niin kuin muutamia niitä sanoja kiteytti ja heidän korjaukset oli aivan timanttisia. Että oli myös ihanaa, kun on tommosia niin kuin tuki-ihmisiä, jotka niin kuin ymmärtää, mitä mä yritän ilmentää. No ihanaa. Niin. Joo. Tarvitaan sellaisia kyllä tässä elämässä paljon. Sellaisia tarvitaan tosi paljon. Joo. No hei, otetaan sieltä, saat nostaa meille kortin. Joo. Onko korttipakalla oma nimi vai onko se sama, niin sano. Joo, siis se Pohjolan lumopakka tulee, se on saman niminen, niin se tulee myös 2 viikon päästä, ja tämä on tämä mun edellinen pakka, Villivoima. Mm-hmm. Niin sä voit sanoa stop sitten, kun... Otetaanko me nyt tälle loppuvuodelle? Joo, okei. Stop. Okei.
Siis, mun täytyy sanoa, että tämä vähän veemäinen pakka välillä, ainakin niin kuin No, let it on. Anna tulla. Älkää säikähtäkö, mutta siis tämä on kortti, minkä mä nostan 90% kerroista. Että niinku, tämä nyt on taas sille mun nostama kortti, eli täällä on rotko. All right. Ja rotkossa sanotaan näin, että älä pelkää syvää, vaan valmistaudu. Hengitä, avaa silmäsi ja ponnista. Ota riski ja hyppää toiselle puolelle. Hmm. Ja ehkä tämä on semmoinen niinku rohkeuskortti. Joo. Ja sitten mä aina välillä on tälle pakalle, että kuinka monta kertaa mun täytyy tämä nostaa, että kuinka rohkea pitää olla. Mutta tämä kiteyttää ne teemat, minkä ympärillä me oltiin. Valmistaudutaan, luotetaan, otetaan riskiä, hypätään seuraavaan vaiheeseen. Kyllä. Joo. Kiitos siitä. Anteeksi. Mutta se on jännä itse asiassa. Mullakin on kyllä korttipakoissa jotenkin samat. Se on kyllä tosi mielenkiintoista kanssa, miten se näin menee. Mulla on yksi semmoinen frendi, huomyksi, mutta siis ei niin kuin usko tällaisiin korttiasioihin ja muihin laisinkaan. Ja sitten mä olin vaan, että okei, että mä annan sulle tämän pakan lahjaksi, niin nostat sitten, kun sua huvittaa. Että nostat vaikka aamukorttia ja niin kuin ihan niin kuin näin vaan, että eihän sun tarvii, mutta kokeile. Niin hän nosti 3 kertaa heti ensimmäisenä putkeen hunajakortin, jonka jälkeen hän rakastui, kun hän oli sinkku. Niin sitten mä olin ihan silleen, että mä en sano, että I told you so, mutta se oli aika hauskaa, että hän semmoista hunajaista energiaa oli jo ilmassa. Se hunaja on oikein semmoinen nautinnon ja hekuman kortti. No ihanaa. Joo. Olisi ollut ihan tosi inspiroivaa keskustella ihan jälleen kerran kokonainen jakso siitä niin kuin, luonnon syklien mukaan elämisestä. Mä ajattelin, että me oltaisiin just siitä nimenomaan puhuttu. Niin, se olisi voinut. Se voidaan ottaa toinen, ei sillä. Joo, koska on itsekin niin kuin siihen jonkin verran perehtynyt, mutta olisi ollut ihan kiva silleen. Se olisi voinut olla tosi semmoinen mielenkiintoinen aihe myös. Mutta me voidaan jättää tämä nyt tämmöiseksi muruseksi herkuksi sitten seuraavaan kertaan. On tämä feminiinirunsaus. No niin, just kyllä. Sitä riittää. Ei lopu kesken, kyllä. Joo. No, Meri, aamun pidennykset. Joo, hei, mä kysyn kaikilta aina saman kysymyksen, että mitä naiseus tarkoittaa sinulle? Mitä naiseus tarkoittaa? Naiseus tarkoittaa just nyt tällä hetkellä mulle sitä, että siellä on jatkuva valmiustila muutokseen. Joo. Siinä oli mun se on hyvä vastaus, joka ehkä kumpusi näistä teemoista, mitä käytiin. Se on se meidän keho, meidän koko tämä psyykesysteemi. Ja muutos on ainoa pysyvä olotila naiseudessa. Kyllä, se on osa meidän luontoa. Kyllä, se syklinen luonto. Ehkä tämä oli se meidän syklisen luonnon keskustelu. Kyllä, just näin. Se voisi olla hyvä niin. Ehkä se on sitten se meidän tämän jakson nimi. No hei, mä vielä vähän haastan sua vielä ja kysyn, että mikä on ollut haastavinta naiseudessa? No siis mä oon ollut siinä mielessä taas tosi etuoikeutetussa asemassa, että mä koen olevani niin kuin cis-sukupuolinen, eli mulla ei ole koskaan ollut sellaista niin kuin sisäistä kamppailua sen mun oman sukupuolen kautta. En sano, että se välttämättä aina olisi sitä, mutta että kyllähän se niin kuin on ollut helppo laskeutua niihin nahkoihin, mitä niin kuin mulle on annettu, niin mä koen sen sellaisena niin kuin helpottavana tekijänä.
Mutta mä oon ehkä kokenut naiseudessa just hankalaksi tai haastavaksi sen, että sitä naisen asemaa ja paikkaa ehkä halutaan vahvemmin määritellä sieltä ulkopuolelta, niitä standardeja, sitä kauneutta, sitä naisen mallia, kuin mikä välttämättä se mun sisäinen naiseus olisi halunnut ilmentää. Ja nythän mä oon vahvasti semmoinen, mä oon 80-luvulla syntynyt, 90-luvun nainen, että silloin jo niin kuin oltiin niin kuin hyvissä kantimissa ja tuli, niin kuin, ja mä oon saanut semmoisia voimallisia kaikki Skunk Anansit ja kaikki mielettömät niin kuin sinne Madonnan rinnalle, kaikki niin kuin esikuvat ja sitten nämä mahtavat arkkityypit ja nämä. Mutta kyllä mä edelleen koen, että jollain tavalla sen naisen, niin kun, ei kaikilla meillä, mutta jos me ei itse sitä aktiivisesti luoda, niin kun venytetä niitä meidän naiseuden rajoja, niin sitten se kyllä helposti lähtee niin kun supistumaan. Ja sen ehkä huomaa varsinkin tässä äitinä ollessa. Eli se äitiys helposti paketoidaan semmoiseksi tietyn näköiseksi. Mä huomaan itsekin tekeväni sitä niin kuin pään sisällä, niin että ne on niin vahvassa siellä ne asiat. Joo. Niin sellaisia niin kuin haasteita mä oon kokenut, mutta en onneksi ole, niin kuin, mä oon tosi kiitollinen, että mulla on ollut silleen turvallinen elämä, että sen takia, että mä oon ollut nainen, niin mulla ei ole ollut ihan hirveästi mitään uhkaavia tilanteita. Toki meillä kaikilla on ollut ja on ollut niin kuin epämiellyttäviä kokemuksia jossain niin kuin pyllyn ja muita, mutta myöskään mä en ole traumatisoitunut niistä, eli en sen takia halua nostaa sitä sellaiseksi niin kuin omaksi kilvekseni, minkä kautta niin kuin tekisin työtä naiseuden kanssa. Mutta ehkä se, että ei niinkään se naisena olo, vaan se, miten muut haluaa naiseuden määritellä. Ja myös muut naiset niin kuin, ei välttämättä aina koe tai niin kuin aina ole sen niin kuin monipuolisen naiseuden puolella, mikä on mun mielestä niin kuin syvästi surullista. Et joskus, jos erehtyy menemään sosiaalisen mediaan, niin sitten siellä puhutaan jostain naisten oikeuksista, niin sitten jotkut naiset siellä ensimmäisenä huutaa, että entäpä miehet. Ja sitten siinä nousee savu päästä, että jätetäänkö nyt hetkeksi se keskustelu, että miehillä on jo asiat aika hyvin, ei tietenkään kaikilla, ja aina on parantamisen varaa, mutta niin kuin, että jotenkin se, että nainen myös, niin kuin, että kaikki naisetkin niin kuin havahtuisi, että ei tämä ole kenenkään yhden sukupuolen vika, että yhteiskunta on sellainen kuin on. Joo, kyllä. Kiitos tästä vastauksesta. Uskon, että siinä on niinku semmoista tarttumapintaa varmasti niinku, monelle. Niin, mä nimenomaan haluan niinku nostaa esille näillä samoilla kysymyksillä, joita kysyn kaikilta, niin haluan nostaa esille sitä niinku, jotenkin, että me nähdään, että meillä on näitä samanlaisia, myös erilaisia haasteita, mutta myös samanlaisia haasteita. Ja toisaalta myös se, että mitä naiseus niin kuin oikeasti voikaan olla, niin kuin kaikki vastaa niin eri tavalla, siis mitä se naiseus itselle niin kuin merkitsee tai on tässä hetkessä, niin musta se on niin kuin äärettömän mielenkiintoista myös jotenkin ihana saada jotenkin tuoda sitä esille. Joo, ja sitä näkymää, sitä monimuotoisuutta. No onko jotain vielä tässä hetkessä, mitä sä haluaisit itse nostaa esille yleisesti niin kuin nyt meidän kuulijoille? Ensinnäkin siis kiitos noista hyvistä kysymyksistä. Musta ne on niin valideja ja ne ihanasti haastaa. Ja sitten se, että mä huomaan, että mä olisin varmaan jonkun Lumoava nainen -kirjan kirjoittamisen jälkeen vastannut ihan eri tavalla. Mutta se oli, niin kuin itselle tuntui, että se oli jo niin kuin yksi kokonainen elämä sitten se kirja, nyt on muunlaista lumoa ollut kanssa saatavilla. Mä haluaisin nostaa vaan sitä jotenkin, että pidetään sitä liekkiä niin kuin jotenkin roihuamassa naiset, että jotenkin rohkeasti rotkojen yli hyppimistä ja lasikattojen särkemistä, että jotenkin I got your back, babe. Että sellaista mä haluaisin niin kuin tänä aamuna nostattaa, sellaista villiä, kytevänä talven sisällä palavaa roihua. Niin sitä mä haluan nostattaa. Ihan. Ja sitä, että yhdessä lähdetään sitä tutkimaan ja tullaan
yhteen retriiteille ja kaikki ihaniin tapahtumiin. Ja jotenkin siellä pystytään sitten tukemaan toisiamme ja oppimaan ihan mahtavaa. Joo, kyllä, tuossa ihanasti jotenkin toi, että yhteen tuleminen. Mä uskon, että se on niinku edelleen tässä ajassa niinku niin tärkeää, sille on tarvetta. Et mä uskon, että niinku, me ei vielä ehkä ymmärretä, että miten tärkeää se onkaan oikeasti. Siinä on oikeasti voimaa. Ei meitä ole tarkoitettu elämään, pärjäämään yksin tästä. Ettei vaan yksin pärjää, mutta yhdessä kukoistaa. No näin, just toi on niin. Tosi hyvin sanottu. Hei, kiitos. Kiitos kun sain kukoistaa sun kanssa. Kiitos sinulle, Kiitos. ihana Meri. Sä mainitsitkin jo sun verkkosivun, mistä sut löytää, mutta voit vielä halutessasi mainita vielä uudelleen. Että... Eli merimort.com ja siellä on semmoinen kohta kuin kuukirje, niin sieltä saa sit parhaiten tietoa kaikista tapahtumista, koska somen hukkuu kaikki, mutta mä joka kuukausi jo monta vuotta kirjoittanut sellaisen ennen täysikuuta, semmoisen pienen kuukatsauksen, joka ehkä vähän kertoo sen hetkisestä niin kuin myös luonnosta ja vähän kevyesti astrologiasta. Mä en ole niin astrologia, niin en kutsu asiantuntijaksi itseäni, mutta jotain semmoista pientä kuusta ja sitten sieltä löytyy aina hyvin kaikki tapahtumat ja tuotteet ja kirjat ja uutiset ja muut, niin se on koettu myös tosi kivana, että siinä on monta tuhatta tilaajaa, niin semmoinen kannattaa olla tilaamassa. Ja Instagramissa hölisen. Mä oon aika avoin tyyppi ja mun Instagram on täynnä sellaista niin kuin jotenkin elämänmakusta elämää ja jotenkin reality checkejä, että mä en niin kuin elä missään jotenkin organisoidussa sellaisessa pelkän kauneuden täyttämässä maailmassa, vaan siellä on sitä rosoa ja varjoa ja kaikkea mielenkiintoista, niin tervetuloa tutkiskelemaan ja myötäelämään. Joo, mahtavaa. Kiitos. Ja totta kai laitan kaikki linkit sitten myös tonne meidän show notesihin. Eli tämä jaksohan tulee sitten näkyville Spotifyhin, Apple Podcastiin, YouTubeen ja Podimoon. Sä oot niin pro! Ei. Ihan mieletöntä. Yeah. Jotenkin nämä kaikki tapahtuu. No mut hei, ihan mahtavaa. Kiitos Meri. Toivon sulle aivan ihanaa päivää sinne, tänne tulee ilta seuraavaksi. Täällä on lounasaika. No niin, mahtavaa. Ihanaa, kiitos kaikille kuulijoille ja katsojille ja jatkamme tästä. Kiitos ja laittakaa viestejä, jos nousi jotain kysymyksiä tai jaettavaa tästä, kun olette kuunnelleet. Mä mielelläni käyn keskustelua ja otan vastaan kaikkia erilaisia kommentteja. Musta se on niin rikasta, kun me ajatellaan asioista myös eri tavalla ja samalla tavalla. Näinpä. Kiitos. Kiitos. Hei, Moi. Moi. Bow to your primal power, your creative force that brings balance to consciousness and the cosmos, your feminine wisdom that reminds us of our infinity.